2,5. Istuu nyt siellä. Oliko se enemmän se? Osuma! Se näitte mikä pö... Mut tää aika paska, ei tätä... Teekö tuo kamerat? Täytyy kuvata vielä erikseen näitä meidän arrangements. No mä ajattelin, että se vois nyt kuvata sen. No. Ehkä laittaa sen kameran tuohon sivuun, kun ammutaan tota nyt. Eikö se vois olla aika hieno? Jees. Kops. Se on vähän tällaista amatöörikuvaamisen makuu tästä touhusta. Mikä on MS-05? Selässä sulta. Mitä se on? Se on niinku tää päivi niinku sun keikka. Kuvataan me kohdet vai tykkii? Mun mielestä toi kohde. Niin tätä mä tarvitsen, se on liian matala. Nyt sit tuli hiukan erilainen ja nyt tuli pikkasen sellainen putki. Siinä pelataan koroton tuki. No niin. Ei se vielä potkaise ihan tuntuvasti. Mut nyt se lähti, nyt ne perunat kiirtas. Täällä on palana. Tää receiving end. Otetaan tässä ihan. Tonki laittaa sinne. Mä pidän tässä näin. Mitä Jokke?